No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa tämmöisen tarinan siitä, että miten Saanatan joutuu historian kirjoihin. Ja tää oli sellainen vittumainen juttu, että tiedätte, että historian kirjoissa ei yleensä kerrota ihan kaikesta. Siellä kerrotaan vaan niistä tärkeimmistä asioista, tai niistä, ainakin niistä yleisesti tunnetuimmista asioista. Ja sen takia siinä vaiheessa, kun Saanatanista tuli tosi kuuluisa tyyppi, varsinkin idioottien kylässä, niin Saanatan tietenkin kirjattiin sit historian kirjoihin. Ja Saanatanista kerrottiin erilaisia tarinoita. Kaikki niistä ei ollut totta, mutta ainakin niitä kerrottiin Saanatanista. Ja sitten siinä kävi silleen, että kun Saanatan meni sinne hautaan sitten, kun se oli vähän vanhempi ja se oli tietysti kuollut, kun ihmiset kuolee, vaikka ne pääsis historiaan. Niin Saanatanille kävi silleen, että kun se kuoli, niin se jäi tietysti jumiin niihin historian kirjoihin, joita siitä kirjoitettiin. Et se oli ihan vittumaista, että kun Saanatanista vaan niinku luettiin vaan tietoa ja kaikkea muut. Kaikki tiesi Saanatanista vittu kaiken, kun historian kirjoissa luki. Ja sitten Saanatan, kun se oli siellä historian kirjassa niinku jumissa, kun ihmiset luki sitä ja ei tajunnut, että se on siellä. Ja se yritti sieltä historian kirjasta huudella silleen, että täällä mä oon, että mitä vittua, että et sä kuule mua, häh? Silleen Saanatan sieltä huuteli sieltä historian kirjasta, mutta ei kukaan vaan kuulu Saanatania ja näin. Oli se surullista, mutta tosiaan sitten Saanatan, kun se siellä historian kirjoissa sitten niin kuin seikkaili ja jossain vaiheessa joku kirjoitti Saanatanista semmoiseen vähän niin kuin maailman historiakirjaa myös, niin Saanatan pääsi sitä kautta matkustaan kanssa niin kuin Egyptin pyramideille ja sitten Kiinan muurille ja sitten jossain vaiheessa se taisteli kanssa Tsingis Khanin kanssa sellaisessa taistelussa sitten niin kuin silleen. Ja näin, mutta tosiaan ja se tapaskas Muhammedin ja Muhammed oli sitä mieltä, että tämän niin kuin näköistä naista ei voi olla olemassa, että sen on pakko ollut tulla avaruudesta, koska eihän nyt sen aikaiset muslimit olisi tiennyt edes niin kuin periaatteessa, että jotain Suomea olisi olemassa. Ja silleen, ja sitä kautta Muhammedi sitten niinku just sano, että on tullut jotenkin niinku avaruudesta tämä Saanatani tänne ja näin ja silleen. Ja nämä asiat ei tietenkään, niinku, tai siis nämä kaikki uudet tapahtumat, mitä siellä historian kirjoissa sitten tapahtui, niin nämä rupesi niinku tavallaan näkyy silleen niissä historian kirjoissa, että niihin rupesi tulemaan semmoisia uudenlaisia sellaisia niinku jakeita ja virkkeitä ja sanoja ja kaikenlaista muuta ja pilkkuja ja tämmöistä. Kun Saanatan siellä niinku eli niiden historian kirjojen periaatteessa niinku sisältä, niin niiden sisältökin rupesi vaan niinku tavallaan muuttuu. Ja sille, ja Saanatan rupesi vaan muokkaa historian niinku kulkuu silleen, että niinku, et jossain vaiheessa tässä kävi kyllä ikävä kyllä silleen, että kun Saanatan rupesi peukaloimaan sitä historian kulkuu ihan niinku, tiedätkö, liikaa, niin se, mitä Saanatan teki siellä historiassa, niin johti lopulta sitten niinku siihen sellaiseen niinku ydinsotaan, ja sitten kaikki nämä historian kirjatkin tuhoutu periaatteessa, missä Saanatan oli sitten niinku peukaloinut sitä historiaa. Ja sitä kautta, kun kaikki historia ja ihmiskunta ja maapallo ja kaikki, mitä maapallolla oli ja silleen, jopa maapallon kuu, niin räjähti vaan vittu kappaleiksi, niin sitä kautta Saanatankin kuoli sitten lopullisesti ja pääsi ikuiseen rauhaan. Mutta tosiaan tämä on tarina siitä, että jos te joudutte historian kirjoihin, niin siellähän te joudutte sitten vittu olemaan aika kauan. Ja se ei ole vittu kivaa. Se ei ole vittu kivaa. Mutta joo, tämmöinen tarina oli siitä, että miten Saanatan joutui historian kirjoihin.